Piip, mulla on tylsää. Mitä tehdään? Täällä kuolee ihan tylsyyteen. Ehdottakaa jotain leikkiä. No, miten olisi piilosta? Voitais olla karamellin kanssa etsijöitä. Niin hyvä idea. Karamell ja Fasu on etsijät. Mulle sopii muten ja karamelli. No sille sopii ihan varmasti. Ja jos ei sovi, se on silti. Koska se on käsky, se on poni, totte samanlaisia. No okei, tällä kertaa. Yes, kiitti Karamell. Hei Krista, haluatko sä huutaa Nikitalle ja Rommille ja toiveelle, että ne tulis jo? Selvä. Hei, Nikita ja Rommi ja Toive, tulkaa jo. Joo, me tullaan jo Rommin kanssa. Mennään Rommi. Muuten ne saa jäljet superraget. Joo, mä tuun. Mennään. Toive, mee jo. Ei oo koko päivää aikaa. Joo, mä meen. Mitä sä kaatuilet? Miksi mä tulin tästä pienestä ovesta? Miksi mä en tullut toiselta päästä ovesta? Tähän on ihan super pieni mulle. Mitä me tehdään? No leikitään piilosta. Totta kai. Se oli Fasun keksimä. Selvä. Kuka on etsijä? Fasu ja Karamell. No niin, kaikki piiloon. Me lasketaan 100. Tai no siis Karamell ja Fasu tarkoitin laskee 100. Siis mulla on ihan superhyvä plani, tulkaa kattoo. Mä siis menen niinku luolaan piiloon. Siellä, ymmärrättekö te niinku luolaan? Meidän tallin takana on luola. Minne me mennään? Eli niinku tällaiseen. Ja tuolla on meidän talli. Mä menen sinne. Eli niinku tohon. Mä oon nyt tässä. Täällä on kyllä aika kylmä vähän. Mut kyllä mä pärjään täällä. Tää on mun piilo. No niin, tee nyt se ovi auki. Tai no siis sitä tarkoitin.